välttämättä, että se on ihan tämmöisessä luontoympäristössä kuin tässä on nyt, vaan se voi olla niin kuin ihan missä tahansa, mutta mietitään just vaikka näitä ilmansuuntia ja muuta sieltä. Ja vastuun periaatteessa uskotaan niin, että se tuo sieltä tämmöistä terveyttä ja hyvää oloa ja onnellisuutta ja vaurauttakin asukkaille. Teille tulee ehkä mieleen tästä Feng Shui-ajattelu, mikä on se kiinalaisen lääketieteen tavallaan vähän vastaavan tyyppinen ajattelu, mutta tässä mennään vielä enemmän siihen arkkitehtuuriin. Ja hyvin mielenkiintoinen osa-alue, mikä itse asiassa Intiassakaan ei ole niin kuin, sitä on niin kuin unohdettu siellä. Ja nyt sitä opetetaan Keralassa ainakin yhdessä yliopistossa ja joissakin arkkitehtuurikouluissa on sitä ruvettu opettamaan kanssa. Että sitä on ihan mielenkiintoista ajatella, että se tieto lisääntyisi myös täällä meillä ja myös niin kuin luonnolliset materiaalit, millä rakennetaan, että se on terveellinen vaihtoehto siihen. Niin, mutta tähän varmasti palataan jossain vaiheessa lisää tämän vastuuajatteluun sitten.